Suhoit Suomen taivaalla ja rauhan Nobel. Uutisista hyvää iltaa. Venäläisten hävittäjien epäillään loukanneen Suomen ilmatilaa kahdesti. Tapauksen ajoitus herättää kysymyksiä. Karibianmeren hirmumyrsky Matthew on surmannut yli 800 ihmistä Haitissa. Nobelin tämän vuoden rauhanpalkinto on myönnetty Kolumbian presidentille Juan Manuel Santosille. Vapaaehtoiset kummit laittavat maahanmuuttajanaiset liikkumaan. Sää on poutaista, jopa aurinkoista, mutta tuuli puhaltaa kylmästi. Venäjän sotilaskoneiden eiliset ilmatilan loukkaukset ovat nostattaneet runsaasti arveluja tapausten tahallisuudesta tai ainakin sopivasta ajoituksesta. Suomessa vieraillut Yhdysvaltain varapuolustusministeri arvostelee Venäjän toimintaa Itämerellä. Suomi ja Yhdysvallat sopivat tänään kahdenvälisen puolustusyhteistyön jatkamisesta. Leikkiä, mutta eilisiltana sitä oli vaikea muistaa. Ja aika kuvaavaa on se, että kirjailija kollegasi Jari Tervo on ottanut kantaa, että 50 ottelua, Huuhkajien ottelua hän on seurannut, mutta nyt riitti. Eli kaikki liittyy tietysti tähän Islannin voittomaaliin Suomea vastaan. Sanoiko hän, että 50 vuotta on seurannut, mutta nyt se loppui. Nyt se loppui, joo. No, urheilun jälkeen perjantai-ohjelma julistaa seksin ilosanomaa ja puhuu myös vakavasti pornosta ja pornoriippuvuudesta. Hyvää illanjatkoa. Näkemiin.